Nyt tässä on semmonen homma, että Twisistä on mennyt leima vanhaksi ja nyt pitäisi huomenna mennä 9.40 aamulla katsastukseen. Ja mä en ole kauhean huolissani tästä katsastuksen läpimenemisestä, paitsi että tää käsijarru, tää vapautuspainike ei toimi. Se joskus toimii ja joskus ei. Sen saa tuolta, kun osaa laittaa sormen oikeaan koloon, niin siellä on sellainen vipu, millä sen saa vapautettua, mutta sen pitäisi tästä painikkeesta vapautua, mutta se ei sitä tee. Ja tää on ihan tyyppivika. Twisissä mä löysin jo netistä sellaisen videon, missä neuvotaan, miten se korjaus tapahtuu. Käytännössä tässä vapautusvivussa, niin se jotenkin, onko suunnittelu vai materiaalin väsymisvika, mutta sinne pitää laittaa sellainen pieni muovinpala. Mutta jotta sen pääsee laittaa, niin se pitää purkaa toi koko kahva ja vähän kojetauluukin. Niin tässä on nyt pikkusen iltapuhdetta, koska tässä on nyt pari tuntia aikaa korjata tää homma ja sitten huomenna aamulla katsastukseen, että pääsisi tällä sitten vappuajeluihin mahdollisesti Helsinkiin ja jopa Tampereelle. Että ei tässä muualta kuin ruveta hommiin. Huolehittaa yhdessä vakuutusturva sille mallille, että voitte nukkua yönne rauhassa ja että laskunmaksupäivänä ei hirvitä. Mene sivulle pohjantahti.fi kautta Keski-Suomi. Mä en nyt ihan tarkalleen muista, täytyy kohta katsoa se video uudestaan, mutta ainakin tää hanskalokero pitää ottaa pois ja jotta tän saa pois, niin täältä pitää irrottaa eka tää saranatapit. Ja sehän on tietysti tosi ihana homma, eli 2 ruuvia saa kyllä tästä poistettua, mutta tosta noi takinmaiset ei lähde ennen kuin luukku on niin. Sarantappien irrottaminen taitaa olla kyllä tää homma hankalin juttu, koska tää on jahtaas paikassa. Ja se tappi on tietenkin just väärässä asennossa, että mä en saa puristettua tota. Ja niin, nyt on oikea asento. Noniin, eka tappi liikkuu. Sitten toinen tappi vielä. Onpas inhottavat ruuvit. Noniin, nyt pitäisi hanskalokero irrota sieltä 12 voltin liitin. Pitäisi saada irti. Nämä on mukavia nämä liittimet, kun pitäisi aina arvata miten ne aukeaa. Kaikki on vähän erilaisia. Sieltä se ei meinaa tulla pois. Mitäs siellä vielä on? Siellä on vielä jotain. Siellä on toi OPD-porttikin vielä. Koeta nyt mennä. Noniin. Nyt aletaan noille pelipaikoilla. Nyt pitäisi saada toi käsijarrukahva irti. Noin, nyt on käsijarrun jonkun tunnistimen johdot irti. Sitten pitäisi saada tuolta. Haluaisitte nähdä. Tämän pitäisi irrottaa tästä tää käsijarrun vairi. Sitten pitää ehkä katsoa vähän ohjekirjaa, mitä sit pitää. Hei, kun sitten irrotetaan nämä pultit täältä, niin se on. Kyllä ei pitäisi päästää ranskalaisia tekemään mitään tällaisia
mekaanisia vehkeitä. Lukitetta on ainakin riittävästi, kun ei meinaa millään lähteä. Pultti pyörii auki vaikka. Ei ollut minun 205 Pösö kyllä näin hankala auto. Se tuli purettua ja kasattua monta kertaa. No niin, nyt tänne on lisätty tällainen pieni pala muovia tuohon noin. Ja silloin tää pituus pitenee pari milliä ja nyt sitten pitäisi vaan laittaa kaikki takaisin kasaan, jos enää osaa, miten ne meni sinne. Purin tästä kyllä ihan turhaakin näitä osia. Näyttää tällaisen jousen. Noniin, kokeillaan se. Ui, kyllä. Kyllä toimii hyvin nyt. Aivan unelma. Oli kyllä ehkä ihmeellisin korjaus ikinä, tollanen 2 millin muovipala, niin se tekee näin suuren eron tuohon käsijarrun toimintaan. Ei maksanut paljon. Sen voisi sanoa, että se oli ehkä halvin korjaus ikinä. Täytyy sanoa, että vaikka ranskalaiset autot on vähän tollasia, miten sanoisi, joustavia. Saksalaisissa autossa ei varmasti olisi tullut tällaista ongelmaa tämän käsijarrun kanssa, mutta toisaalta niin korjaus oli myös hyvin ranskalainen ja sitten sellainen pieni muovinpala vaan sinne, niin taas toimii. Sitten ei muuta kuin huomenna katsastukseen. Nyt on vappuaatto ja tänään pitäisi saada auto katsastettua ja sitten rouva Lohikäärmeen kanssa vähän tonne kruisailemaan Helsingin keskustaan, mutta nyt on ensin siis tää katsastus ja saa nähdä millaista se on sitten se sähköauton katsastaminen, varsinkin tällaisen raskaan nelipyörän kuin Renault Twisin katsastaminen, niin miten se nyt sitten katsastetaan, kun ei ole päästöjä. Tässä on niin kapea raideväli, ettei tää mahu sinne jarrudynollekaan. Niin ei siinä paljon sitten jää muuta kuin katsotaan, että pissapojassa on nestettä, pyyhkiät toimii ja valot toimii ja avain ei putoa virtalukosta silloin kun auto on ajossa eikä irtoa muuta. Ja käsijarru toimii! Sitten katsastuksen jälkeen mennään kruisailemaan tonne Helsinkiin ja katsotaan vähän millaista porukkaa siellä on liikenteessä ja saadaanko vähän reaktioita tälle Twisille. Täällä on nyt 7 astetta aamulla lämmintä ja ei siis mikään ihan hirveän lämmin, mutta mä jätin nuo ikkunat nyt pois. Mä ruuvasin ne eilen vielä irti, koska onhan se nyt kesäauto pitää olla vähän avonaisempi. Ei saa olla ikkunoita, että pystyy huutelemaan naapuriautoille tästä. No niin, nyt lähestytään tässä katsastusasemaa, jolla vähän etuajassa, kun jännittää niin vietävästi, että miten tässä käy. Ja oikeastaan kyllä mua ehkä vielä enemmän jännittää tätä katsastusta se, että miten tää nyt sitten tää Helsinki-ajelu menee tällä Twisillä, koska tässä se vaara, että akku loppuu vielä kesken. Nyt näyttää itse asiassa 73 kilometriä rangeen, vaikka 10% on jo lähtenyt. Mä oon ajanut niin hiljaisia pikkuteitä ja tarkoitus ajaa sinne keskustaakin vähän pikkuteitä pitkin, niin ettei mene mihinkään valtaväylälle, niin sit se kulutus pysyy paremmin aisoissa. On tää kyllä näppärä auto tälleen pyöräytellä. Missä vaan kääntyy ympäri. Mut nyt mennään kattoo, että saadaanko ensinnäkin kuvata siellä katsastusasemalla ja mitä siellä sit katsastetaan ja meneekö läpi vai tuleeko hylsy. Hylsy vai
Hylät vai läpi? Tää on hyvä, kun nämä joustkin on tämmöset mahdottoman paksut. Kestää muuten rasitusta, voi vetää vähän crossia. Kyllä. On kyllä härveli. Ja kulkee 85. Kulkee? Joo. Täällä tappaa itsensä. Kai tässä on jotkut kunnon niinku turvavyöt. On. Siinä on tuplavyöt tai kuskille ja takanaolijoille on vaan 3 pistevyö. Siis siellä on takapenkki. Siis tää on 2 paikkaa. Tää on 2 paikkaa. Ei herran jumala sentään. Kato, jalat laitetaan sitten tästä tänne sivuille. Niin. Siis ihan aikuista oikeesti? Kyllä. Tää on kuule ihan täys. Mitähän tää on saatu 2 paikkainen urheiluauto. Mitähän tää on saatu tyyppiä hyväksyttyä aikanaan? Mennään siihen ihmettelemään. Kato, toimi se. Kyllä se kuule voisi, vai mahtuu? Kyllä se mahtuu, jos ajaa tarkasti. Pitäis vähän tonne. Pitäisikö meidän niinku ihan jopa niinku yrittää? Kyllä se voisi siihen mennä. Tää on kyllä niin hiton kevyt, että mitähän sieltä tulee. Mitähän tää painaa? 400 kiloa. Kyllä se varmaan jarruvoimista tulee. Niin. Joo, kyllä aika smoothi sen kanssa saa olla. Mitä se sitten menee lukkoon ja pomppaa ylös vai? Niin. Joo. Ei siinä oikeastaan periaatteessa tapahdu siis mitään sen kummempaa. Joo. Joo, sitten mä ihmettelen sen jälkeen, että miten me saadaan miten tuo saisi tunkattua jotenkin ylös, mutta se on pieni murhe. En mä siis yritä sitä ajaa tähän. Siis tää varmaan ehkä nipin napin Kyllä menisi. se vois mennä. Pitäisikö ottaa ihan mittanauha käteen? Toi on meinaa niin näyttää, että... Niin on se kyllä vähän leveämpi kuin toi. No tää on 1 sentti. Kyllä se siihen menisi, jos oikein tarkasti ajaisi. Joo. Toihan on niinku 1,5 milliä toi leveys suunnilleen. 1,5 milliä. Niin. Joo. Tässä on 1 sentti. Joo, siis no pikku brittivehkeethän on sellaisia kanssa, että se niittenkin kanssa tekee tiukkaa. Joo. Kokeillaan ajaa se tossa rullilla. Vähän tonne päin. Joo, mä laitan äkkiä nää sun kilsat tänne. Tää on niinku 1700 kilsaa ajettu. Joo. Joo, iskaritesterille me ei kyllä tätä ajeta. Mulla tippuu paikat hampaista. Sehän menee siihen aika hyvin. Kyllä se pitäisi siihen Ja mennä. saa ihan koskematonta. Neitseelliset Mutta se on tosi matala muuten se keula siinä sitten. Et mä en tiedä, noin renkaat on Niin, kun ne renkaatkin on pienet vielä. tosi syvälle tonne, niin mä en tiedä kopsahtaako siinä toi muovi sitten taas kiinni. Niin joo. Pitäisikö tää nyt katsoa vaan ihan suosiolla niinku mönkiä? No, aja se tohon reunalle ja pistetään kato rullat seis vaikka. Vähän vielä tonne päin. Siitä. Vähän vielä ehkä vasenta. Vähän vielä. Ja siitä. Sä näet varmaan sieltä sivustakin sen renkaan, miksi se kulkee. No joo, mä ikinä ajanut tämmöstä, niin ei ole tiedätkö mitään rutiinia tähän tekemiseen. Ja siellä on kuitenkin jonkun sortin panssari tuossa pohjassa. Että... No, Joo. en mä siitä panssarista ole niin varma. Eikö ole semmonen 5 millin rauta? Ei oo. Epäilen. Pistä rullat käyntiin. Se, joo lait. No niin. Tulee varmaan huimat jarruvoimat. 0,3 ja 0,3. Ja siinä. Noin, ei oo lähellä edes. Kato, kun on tasaiset. Ai Ottiin muuten vihaisesti. On aika intensiivinen tunnelma muuten, kun 2 miestä istuu tommosessa. Niin joo. Varsinkin kun istut siinä kyydissä. Niin on. Saaks näitä polttiksi? Ei. Tää on vaan sähkö. Onks ne suunnilleen ne renkaat, Harri, miten siinä? Ihan hyvin. Vähän voit ottaa tonne päin. Siitä. Olisiko siinä suunnilleen suora linja? Siinä olisi aika hyvä. Joo, ajetaan ne takajarrut, niin katsotaan mitä se niistä sanoo. Joo. Joo, ei sieltä tule enempää, tää on niin köykäinen.
Kato, takaveto, 2-paikkainen, erillisjousitus, Lambo-ovet, täydellinen urheiluauto. Mistähän mä lähtisin nettiin niinku runkonumero? Onko se tuolla alapuolella jossain? Ei kuule mitään hajuu nyt tästä. Katsotaan tuossa ajoneuvotietojärjestelmässä. Joo, olin mä vähän skeptinen tämän suhteen, että tämä sopii tähän, mutta kyllä se siihen nosturille kyllä meni. Kyllä. Joo, ei tässä ihan hirveästi, että ne ei jäänyt pelivaraa. Tässä on akusto sit suoraan tässä alapuolella näköjään. Joo. Siinä on kyllä aika paksu toi, että tähän ei ihan lommo helpolla saa. Ei, tähän on tehty vielä aika järeät nämä tuetkin. Nää on jotain mitä 4-5 millin lattaa, mitä tää. Joo. Mut toi on vähän tossa alttiina tää kaapeli. Niin on. Sitä ei oo suojattu mitenkään. Ei oikein oo, joo. Ei siinä oikein oo mitään. Se on varmaan se eka sitten, että jos täällä ajaa johonkin, niin sähkö on sit, mikä voisi ottaa kipeät. Niin. On aika monen härvele, joo. Paljon mä oon täällä kaikkea nähnyt, mutta tämmöstä mä en oo nähnyt kyllä vielä. Nyt ei tarvitse pelaa tunkillakaan, nostetaan se kato vaan tukivarsista ylös. Niin pääsee vähän heiluttamaan pillareita. Niin tää on kuitenkin ihan niinku terästä rungolla ja Joo. me saadaan se tohon noin. Ihan hyvin. Vähän ekstra lättyjä vielä. Noin. Ja työasento tulee olemaan niinku ihan vimpan päällä. Mut se on niinku Smartis. Joo. Pikku Smartis. Ihan samalla tavalla. 3-pulttiset vaan navat. Tää on aika eloisa. Pyörä ei. Joo, tää on aika eloisa niin sanotusti, mutta siis vois sanoa, että se on varmaan tässä ihan normi. Ei tässä ole kääntyvät takapyörät, ei. Ei oo. Mut siis sitä saa säädettyä tietysti aurausta sieltä. Niin kuin mä tässä mietin just, Mä mietin, että tässä on luultavasti sama napa käytetty edessä ja takana. No, tai siis toi, mikä spindle päällä, toi Olkakseli. spindle carrier. Olkakseli. joo, Niin. mä luulen kans, koska tässä on periaatteessa, niin tää on raidetangon ulkopää on tossa. Joo. Ja sittenhän tulee erikseen raidetangon periaatteessa sisäpää on tuolla, eli tämähän nyt periaatteessa sit ajaa aurauksen säätötangon virkaa. Niin. Eli tähän voisi periaatteessa rakentaa nelipyöräohja. Periaatteessa joo, siis ostaa tommosen ohjausvaihteen vai laittaa sen tänne. Sitten tää kääntyisi muuten tosi näpsäkästi, kun on lyhyt akseliväli muutenkin. Kyllä se ihan hyvin. Ja jos taas henkilöauto, niin nää olisi ihan pikkusen niin vähän semmoista turhan elävä. Niin, mutta se tuntuu niinku puslalle se Joo, ja siis se. puslaheilu. Juu, ja sitten varmaan tuo iskaritolppa. Mopoautoissahan aika usein on se, että kun se iskaritolpan mäntähän on aika niin ohkainen, Joo. niin monesti kun sä heilutat niitä fillareita, niin ne heiluu ihan miten sattuu, mutta se johtuu, että se iskari antaa periksi. Joo. Eli se heiluu periaatteessa sit, niin kun rungossa on niin sanotusti se väliä. Joo. Tuolla näkyisi vähän runkoa, mutta ei sitä tuolla näy. Pitäisiköhän nyt ihan sit niinku... Yhden mikä voi katsoa, niin tuolla on vielä sellainen tavaratila tuolla takapenkin takana, että jos siellä olisi. Jossain pikku ranskiksessahan on tavaratilassahan on toi runkonumero. Mutta Mutta oliko nyt niin, että ei ollut väliä? ei. Se oli varmasti niinku ominaisuuksiltaan se oli just semmonen, mitä se on kuuluukin olla tehtaalta. Elikkä niinku tommonen ehkä pikkusen eloisa, mutta Joo. tossakin sit kun siihen tulee katoa paino päälle, kun sillä ajaa, niin se varmaan todennäköisesti tiivistää sieltä ne välykset sit, tai siis eloisat pois. Tästä periaatteessa, jos tästä ottaa kuvan tai videon, niin näkee hyvin tuon raiden niin leveyden tuolta takapyörästä, että mitä ongelmia se nyt vähän aiheuttaa, kun toinen on kaponen, kun tuo takarengashan on 30 pinnaa tuolta rampin ulkopuolelta. Niin. Olisi voinut inssit tehdä pikkusen leveämmän tuosta raiden välistä. Eli katsotaanko me se takapenkin takaa se. Tuo vähän runkonumeron löytämisen kanssa ongelmia. Mä oletan, että se olisi mennä täällä. No täällähän se on pikkusen on piilos. Ja vähän kerääntynyt hiekkaa ja kaikkea tänne päälle. Joo, ei mikään ihan helpoin paikka kyllä. Eihän se olisi ranskis, jos ei se olisi piilos. Niinpä. Miltäs näyttää? Se meni ihan vimpan päälle hyvin. Okei. Niin paljon ajettu, että kyllä tää oli lähinnä niinku ihme, että tää meni niinku puhtaille läpi. Niin 1700 kilometriä. Niin. Se voi olla joskus paljon. Mutta siihen tuli nyt 2 vuotta ajoaikaa sit, niin ei. Ja sen jälkeenkö kerran vuodessa? Ei, kun joka toinen vuosi, kunnes sulla on 10 vuotta ikää. Okei. Eli sit kun sen tulee leimaan 26, niin sitähän se on niin kuin 7 vuotta vanha, niin sit siinä kohtaa siinä tulee vielä 1 välivuosi. Okei. Tälleen niin kuin insinöörimatematiikalla. Eli hyväksytty. Tosi kävi varmaan joku erhe. Alright, kiitos. Se on siinä.
No niin. Nyt on katsastus suoritettu ja kyllä jänni. Tuskahiki on päällä. Ja kyllä myös naurattiin. Kyllä katsastukset naurattiin paljon aikaa. No niin, katsastus on nyt onnellisesti suoritettu ja läpi meni. Ja tiesittekö te muuten, että tämä kenttä tässä on sama, jossa Mayhemi käy kuvaamassa aina hulluja autoja, mitä se testailee. En tiedä, haluaisiko se kokeilla Twisiäkin. Twisi on muuten tällaisella kevätkelillä pikkusen ongelmallinen auto siinä mielessä, että kun siellä on kyydissä paikallaan liikennevaloissa, niin tulee hiton kuuma, kun on melkein 10 lämmintä, mutta sitten kun lähtee ajaa, niin sitten tarvii olla kyllä toppatakki päällä. Että sellainen lämmönsäätelyjärjestelmä vähän niin kuin puuttuu. Mutta hei, käy kommentoimassa, mitä tykkäsit sähköauton katsastuksesta ja käy tykkäämässä videosta ja käy tilaamassa kanava, jos et ole vielä tilannut ja me palataan sitten seuraavalla videolla. Ja mä lähden nyt Twisillä Helsinkiin vapun viettoon ja mahdollisesti sitten vapunpäivänä vielä Tampereelle. Pöi pöi!